Juha Kytö, NPDG-perustaja, moi. Halusin vaan muistuttaa heti tähän alkuun, jos sä pidät tästä kärkikorttiohjelmasta, niin muista, että milloin tahansa sä voit suuntaa osoitteeseen www.leadcard.fi, ostaa katseluoikeuden ja katsoa koko kauden kerralla ilman mainoksia, mainoskatkoja ja samalla tukea sekä pelaajia että tätä tuotantoa ja mahdollistaa myös seuraavan kauden tekemisen. Tervetuloa mukaan seuraamaan kärkikorttia. Tervetuloa Kärkikortin pariin. Perjantai-aamuvalkeni kuulaana Big Housen yllä. Katsotaanpa mitä päivä toi tullessaan. Yksi asia, mitä pesäpallosta kaipaan, että pystyy syöksymään. Siis mä en uskaltanut selkällä syöksyä pitkään. Mutta ehkä tänä viikonloppuun kokeilla. Syöksy vai? Alright. Hyvä vaan syöksymään. Teet semmosen ahomies semmosen sammakkokotiin. Mä kerron tarinan. Oltiin lukiossa. Oli vähän satanut ulkona. Mikä vuosikymmen? 60-luvulla. Vuonna 70 oltiin Lappi-kaalla. 96. Ja mun kaveri istui siinä käytävällä. Mulla oli jotenkin hanskat märkänä, se oli talvi. Mä ajattelin, että mä yllätän sen, että mä syöksyn siinä käytävällä se eteen. No, märät hanskat. Nappasin saman tien kiinni. Mä vedin tosta yli ja hampaat osui huuloista läpi tosta. Ja jotenkin mä päädyin sen eteen niinku selälle. Sitten se nostaa katseen tällä puheella. Mitä sä teet? Mä en tajua, mitä tästä lähtee niinku selälle. What the break, bro? What the fuck, bro? Tästä pääsee yli selälle. Se niinku... Hei Janne, sulla oli käsijarru päällä. Moro moro. Mitä Ruotsin kanssa? Mitä meni koe? Who guarded? Nappi. Ihana. Klara knappen. Joo. Oliko se pyörää? No joo. Miksi sulla on kamoja mukana? En päässyt pyörän nyt roudaan. No milloin ne kamat tulee siis? Seuraavaksi siirrytäänkin Big Housen puutarhaan, jossa pelataan kärkikortin esikisa. Panokset ovat todella korkeat, ja niistä kertovat Tomi ja Pietari tarkemmin. Eli aloitetaan nyt tää Leadcardin tää esikisa, eli tässä nyt pelataan näistä pareista, eli ketä tän nyt hoitaa parhaiten, niin saa päättää sit itselleen vastustajan itse tähän Leadcardin kisaan. Tälläkin on aika suuri merkitys nyt tälläkin kisalla, että ketä pääsee ketäkin vastaan pelaaja. Tässä pääsee pelaajat ensimmäistä kertaa taktikoimaan tämän kisan aikana. Semi. Seppo lähtee ekana heittämään nyt ykkösväylää ja aika hyvin tohon. Tossa on toi autti toi asfalttitie, mutta Seppo pääsee just sen yli ja tohon 8 metrin putille varmaankin. Kyllä. Seuraavana Samuel heittää kämmenellä. Vähän aika lailla samoille paikoille, missä toi Seponkin heitto on. Joo, kyllä tosta varmaan ihan mielellään jatkaa kyllä ensimmäisen avauksen jälkeen. Pikku jännitykset tietty varmaan tässäkin on pelaajilla. Tietynlainen varmasti löytyy. Albertit hieno heitto tuohon muutaman metrin korin päästä. Niko lähtee kämmenellä heittää ja ai vähän raapasee tuohon oikean reunan oksiin ja tää näyttäisi jäävän kyllä auttiin. Joo, eli tuo asfalttitie ja nuo asfaltoidut alueet on out of bounds ja oikeastaan koko radan ajan. Ja Nikon kiekko nyt näyttää jäävän ikävästi tuohon asfaltin päälle. Niko lähtee sitten ekana pelaamaan ja tämmönen lähestulkoon 20 metrinen putti, aika hyvä runi laittaa.
Ylärautaan kasahtaa tällä kertaa. Todella hyvän näköinen runi kyllä noinkin pitkältä matkalta. Mutta Seppo ja... Oi. Tää tuli ihan niinku keskeltä pihalla vai? Kyllä se vähän siltä näytti, että aika keskellä Seppo kuitenkin putkansa laittoi ja silti pihalle pomppas, mutta sitten laittoi siinä Samuel samalta etäisyltä. Hienon näköisen putin sisään. Tuo on vähän heiveröisempi kori. Varmaan tää Prodigin T3. Siinä on hiukan vähemmän noita ketjuja, niin se varmaan näköjään antaa vähän tommosia sylkyjäkin. Nähtävästi. Niko sen vähän joutuu venyttelemään, että saa putin laitettua sisään, että tuossa roikkuu ne oksat sen verran matalalla, mutta sepä ei Nikolle aiheuta sen kummempia ongelmia. Sitten mennään väylälle 2. About 75-80 metrinä väylä. Siinä on autti välissä. Tää on vähän niinku tämmönen saariväylä periaatteessa. Kyllä. Tästä pystyy liivuttaa hyvin tästä asfaltilta tonne luultavasti. Mutta se jää sitten kyllä autti, jos Ai ei pysty liivuttaa. Niin, kynnys vastassa, että Jostain pystyy kyllä liivuttaa. Periaatteessa ilmasta pitäisi saada tonne sitten. Ei tarvitse miettiä asfalttia. ensimmäisen nähdään Samuelin heitto ja hyvän näköisesti kaartaa kyllä koria kohti. On kyllä upea heitto. Se meni niinku ihan tohon molekyyleen. Todellakin. Sitten tulee Albert. Vähän samanlaista linjaa näyttää. Nyt on vähän korkeampi jopa. Oi, ja melkein laittaa koriin tää. Vähän pitkäksi siihen johonkin 7 metrin putille ehkäpä. Seppo lähtee saman näköistä linjaa, mutta nyt ottaa kyllä vähän oksiin, mutta taitaa kuitenkin feidata tonne nurmikon puolelle, eli Seppokin vielä pelissä mukana. Nikol on tutun näköinen sensei kourassa ja lähtee heittämään tämmöstä Anheuser-kulmaa. Siihen tutusti menee millin sekin heitto taas. Sä tuu voittaa itkeä mua millin syönniseen. Tää heitetään vähän ylifieska murrestakin jo. Seppo patentti steppiputilla ja ylikseen laittaa. Siinäkin tosi hyvä runi. Kyllä. Toi on Sepolle vahva alue toi. Niin sehän pääsee vähän niinku askelputtia heittämään siitä. Niin Seppo on kyllä vahva. Joo, vähän niinku sellaiseksi patentiksi jopa muodostunut just Sepolle tää. Siinä pojat siivoili pöydit alta pois. Ja nyt Albertilla on toi pikku paluuputti tuolla vielä. Vähän taas oksat tulee peliin, mutta katsotaan mihin Albert pystyy. Sieltä. Kyllähän se sisällä pysyy. Hienosti laittaa siihen keskelle ja Seppo siivoo paarin kanssa sit pois. Itse Seppo olikin ainut, ketä otti tästä paari. Muille pöydit. Ketä kertaa Tää oikealta? on tämmönen oikean käden rystyheitto, hyseri oikeastaan varmaan kaikille täällä. Alttina tietä. Se ei oo hirveästi pelissä. Tai sieltä lähteekin itse asiassa näköjään kämmen heittoon Samuel heittämään. Siinä menee selostajilla ihan vihkoon ja... No Albert sit näyttää tänne, mistä selostajatkin puhuu sitten. Hyvän näköinen heitto ja löytyy siitä metristä. Albertti varmaan kuunteli ja säälistä heitti kans tuolla rystyllä. Et me oltais vähän edes oikeas. Voisin kuvitella, että näin siinä on tapahtunut. Niko laittaa tutusti sinisen sensein tonne milliin. Siitä ei nyt paljon sen enempää pysty sanomaankaan. Sitten tulee Seppo heittovuoroon. Ja sinne laittaa Seppokin kyllä ihan putilla. Tippus.
tipahti. Miten te siellä Kuopiossa sanotte? Mä sanon, että se tippui. Tippus. Tipahtelemassa. Oli vähän vaikea nähdä tonne noin tiille asti. Kyllä lähellä tuli nää kiekot, mutta Seppo ainakin näyttäisi olevan tossa aika Näyttää hollilla. olevan niinku nostopaikoilla. Ja se on Niko Sense ei oo millissä. Tää kämmenpeli nyt meni vähän Onhan ehkä tää pitkäksi, Albert mutta se on ihan putilla. Hui Alberttikin on pelillä. Inkokästi. Kyllä vain, ja sitten Samuel laittaa putin pikkusen tuonne vasempaan reunaan ja ei jää korin sisään. Joo, Samuel joutuu tyytyä baariin tähän ja mä luulen, että kaikki meidän loput pelaat ottaa tästä birdin. Ne on kyllä sen verran lähellä tossa. Kyllä vain, sen verran lähellä ovat pojat. Ja näinhän siinä käy, että pojat sit käy nostelee birdit, eli Samuel ainoana paarin pelanneena. Nelosväylä. Mä nyt katon vähän sitä vielä. Suoraan ylämäkeen varmaan. Mitäs tonne ois matkaa? On sinne enemmän. No sinisen korin tuo. 85. Varmaan 85 on varmaan aika lähellä. Luita löytyy siitäkin väylältä ihan hyvin. Et varmaan ehkä tuolta vasemmalta porukka lähtee pelaamaan, luulisin. Albertti ekana heittovuorossa laittaa siitä rystyllä aivan nostolle ton todella hieno heitto. Todella upea heitto. Ei, kyllä me leikataan se pois. Oletaan ihan rauha. Sitten lähtee Niko FD3 on kädessä ja kämmenellä, mutta nyt kyllä feidaa vähän liian ajoissa. Kyllä tossa putti vielä Nikolla on, mutta ei nyt aivan millimetriin nyt päätynyt tää heitto. Joo, tommonen ehkä 10 metri putti varmaan jäi Nikolle. Se on vielä ihan hoidettu. Sitten Seppo vähän nyt... Seppo vähän, sillä vähän kaatuu periaatteessa tonne vasemmalle toi kämmenheitto. Ja se menee suoraan tonne auttiin. Samoin lähtee hyvin samanlaista heittoa heittää ja nyt ottaa kyllä mielekkäämmät pomput kohti koria ja tossa on ihan puttipaikoilla Samuel. Vieriltä. Ei nyt ei kyllä äsken Mulla ei oo mini, niin voinko mä ottaa vaan kiekol tosta? Näin. Pelaanko mä? Mä voin mennä. Joo. Nikolla tommonen 10 metrien putti ja varmaan yksi Suomen parhaimpia nostoputtajia ehkä Niko nykyään. Laittaa kauniisti sentteriin tuohon. Vielä alasta ei tuu ulos ainakaan korista. Sepolla siinä paarsei putti, mutta vähän menee vasemmalta ohi ja matalana. Samuel käy siitä nostelemassa. Samuel siivoo siitä 3-4-5 metristä. Jee, siitä pöydi pois. Ja seuraavalle väylälle. Seuraava väylä onkin sitten ensimmäinen tämmönen oikein varsinainen hole in one väylä. Varsin kaunis väylä. On, kuvan kaunis suorasta. Voitko sanoa jopa, että viheriöväylä on kyseessä tässä? Tää voisi olla viheriöväylä. Tunnetusti Nikon vahvuuksia nämä viheriöväylät. Pitäisikö vetää rulla tosta tonne? Tää kivetys on nyt autin raja, eli kivetyksen tonne vasemmalla puolelta oikeastaan pitkäksikään ei saa heittää, että se on autissa heti. Tiukka väylä kuitenkin kyseessä, vaikka näin lyhyt. Sieltä lähtee Albertti ekana. Ai. Kerrottiinko Albertilla tästä? Did we tell you about the OB? That left side. Is that OB That's over the wall. So I got a refro here. Okay. But did you know about that rule? Yeah, I know. Okay, good. I thought we only said it in Finnish, so. Siinä Albertti joutuu nyt riitiin heittämään, kun meni eka autti ja sääntönä, että tieltä uudestaan.
Niko lähtee yrittämään laittaa. Oi. Äärettömän hieno heitto. Kyllä pitkin kauden näyttänyt hienoja pitkiä putteja. No totta kai. Täällä ollaan leikkimässä kavereiden kanssa. Samppa laittaa sinne saareen se on suoraan. äärettömän hyvä. Seppo pelaa selvästi varman kakkosen tästä ja kohti seuraavaa väylää. Nyt tilanne vähän tasoittuu, koska Albert joutuu ottamaan tästä vähintäänkin bogin. Kyllä. Ensimmäisen 4 pirkun jälkeen. Kuten puhuttiin, niin tässä voi vielä käydä mitä tahansa. Ei ole kyllä itselläkään ihan hirveästi hajua, millainen tää rata on. Niin täällä tulee näköjään vähän tällaisia yllättäviä Sanotaan, että tää on äärettömän uniikki rata, että näitä ei kyllä hirveästi maailmassa löydy. Siitä Albertilta hyvä putti. Albert siivoilee valit ton bogin pois. Seppo nostaa hieno kakkosen. Seppo ottaa varmaan birdin. Ja siellä onkin Niko ja Samppa ihan nostolla. Käyvät siivoilemassa pojat pois, niin päästään sitten seuraavalle väylälle. No niin. Ja sanotaan meidän tulokset. Niin. Nyt on sitten väylien väylä. Mitä sä oot, Tomi, tästä väylästä mieltä? Mun mielestä äärettömän mielenkiintoinen. On aika erittäin kaunis väylä ainakin, jos jotain. On. Siinä on, vesi tulee hieman peliin siinä, että jos ruvetaan oikeasti ajamalla ajamaan. No kyllä mä vaan mietin, että miten mä saan sen tuonne koriin. Eikä siitä ole kysymystäkään, että runataanko sitä. Juu. Ei aivan tainnut mennä korjausta. Niko vähän puhui itse varmasti, että runaa, mutta hyvä safety-peli. Samppa lähtee suotusta sinne laittaa, mutta se on ihan nostolla. Siinä on se raja, että jos se on oikein korkunen, niin sit se on vedessä, jos se ei mene. Seppo laittaa siitä varman näköisesti laittaa siihen nostolle. Ja Albertilla... Onko sisällä? Nyt ei tästä pysty sanomaan. Mutta kyllä se vähän näytti siltä, että se rantatörmässä ei ihan laske kuitenkaan niin nopeasti alas, että se kiekko olisi sinne lupsahtanut niin sanotusti veden puolelle. Että se jäi peliin. Sieltä Albertti nostaa birdin ja tää on luultavasti Starframe, eli kaikille kakkonen. Täytyy sanoa, että aika uskomattomissa maisemissa päästään. On kyllä uskomattomia. Päästään selostamaan tätä jännittävää. Suorastaan spektaakkeli. Kilpailua. Parit lokit siellä järvellä uskentelee. Itse asiassa taitaa olla sorsia tuolla. Olisiko sorsa series jopa? Siellä pojat miettii seuraavaa väylää. Niko lähtee sinne heittämään. Ai ja nyt. Ja veteenhän se taisi tipahtaa. Joo, se varmaan kävi siinä päällä. Samuel lähtee oikein vähän leveämpää. Nyt tulee kiire. Ai ja se menee veteen kanssa. No nyt näyttää Seppo ehkä korjaa muiden virheet ja Rantakalliosta. Sinne rannalle. Ei osun. Uskomatonta. Rantakallio. Albertti lähtee kanssa aika leveällä, mutta tosi ylivakaa kiekko. Ja Aivan reunassa. Taitaa jäädä auttiin. Oliko tässä Normi OB-sääntö? Joo. Tässä nyt tuli kolme auttia ja Seppo oli nyt ainut, ketä sai sen tonne rannan puolelle. Oho. Samuel pelaa ekana.
Aika hyvän näköinen. Laittaako jopa koriin? Oi, hienosti. Juuri menee. Hieno heitto. Ineen, eli sisään. Sitten on Nikon vuoro ja... On taas kiekolla vähän kiire tulla sieltä. Hienosti pelattu. Käyttää vettä hyödyksi ja ottaa siitä pomput korin juureen. On se fiksu mies. Joo. Sitten on Albertin vuoro. Jaksaako tämä ihan... Ai. Tässä nyt tulee tämä väylä se puoli esiin, että kiekko on saatava. Josko tämä nyt menisi sinne asti? Ei mene sekään. Nyt nähdään aika dramaattinen käänne. Tää on dramaattista. That's higher. Go in. No niin. Viimeinen heitto jäi sisään vihdoin. Aika pahat rangaistusheidot tästä tulee nyt Albertille. Joo, siinä tuli varmistus siihen, että Nikon heitto ei käynyt inbounds-alueella. Joten Niko jatkaa pelaamista äsken heitetyllä heitolla. Täällä on nyt käytössä tää Nikon hyvä Kep concept. Kepittäjä. Joo. Siinä on näköjään Seppo Karhukin tuossa greenillä vartioimassa. Albertilta hyvä putti. Siinä sitten olikin. Seppo ottaa aika hyvän birdin tähän. Aika paljon heittoja kuroo muilta pelaajilta. Onnea. Todella hyvän kaveritempun tekee, kun heittää märän kiekon tuohon hiekalle. Näin todista tää peli on nyt täällä ollut. Kaikki keinot on käytössä. Mennään lahiturille heittämään. Sinne. Mennään myö ekana, niin me päästään siihen. Ilmeisesti heitään tosta ikkunasta läpi. Ihan mistä vaan. Eli nyt pelataan takaisinpäin tonne äskeisen koriin. Tässä Nikokin ihmettelee vieressä. Se on tultu ihmettelee, onko täällä haukia. Hauks. Sitten lähtee Seppo P-Model S:n kanssa. Laittaako pönttöön jopa? Ei. Ja sinne on aika nosto putille. Samuel heittää kämmenellä. Vähän vajaksi, mutta kyllä kuusen taakse. Birdie paikoilla. On. Vitsi, väärän kiekon mä noista valitsin sitten. Niko, siinä heti heiton jälkeen mainitsi, että väärän kiekon valitsin. Aika. Siinä käy ehkä vähän jopa hyvä tuori, ettei mene tonne veteen asti. Kyllä. Sorsa se riesi. Vaikuttaisi siltä, että nuo lokit vähän niinku hurraa Nikolle täällä. Ja Albertilta vaan varma kämmenheitto sinne korin vierään. Lokit on ihan villissään täällä. Tai siis sorsat, korjaan.
Ei ole varmaan niitäkään kyllä. Sanotaan näin, että vesilinnut ovat innoissaan. Kuten arvelinkin, tässä joudutaan nyt vähän tämmöistä hieman hankalasta asennosta. Samuel siinä lähtee runaamaan noin 11-12 metrin puttia, mutta oikealta ohi koko laitteesta, mutta helppo paari siitä. Seuraavana pelivuorossa taitaa olla toi Niko. Nikon avaus meni tonne aika pahan näköiseen mörriin. Säästyy kuitenkin ilman rangaistusheittoa, joka jäi tonne maan puolelle mettään. Mettähä. Nyt on pitkällä me tässä. Löytyykö? Ei vielä. Eiköhän tuo kohta. Löytyi. Hyvä. Kiekkuja löytyi. Ei oo muuten kaukana No mä ajattelinkin, että ei varmaan oo, mutta... Onko linja? Luultavasti Niko joutuu tyytymään Mä baariin. koitan etsiä linjaa tänne kiekolle. Vähän sen näköistä on tuo Oho, äijä on siellä jossain rantakivillä. Mikä on rantakivillä? Kiekko on laskettu rantakiville. Siitä sisään. Kiekko mahtuu. Rakone on äärettömän pieni. Äinä ja puhina kuuluu. Hieno yritys. Niko lähtee vielä sieltä yrittämään. Hieno yritys. Mä koriin yritin. Hyvä. Hyvä. Albertille hyvä bounce back. Hyvä birdie siitä äskeisen isomman kalan jälkeen. Äärettömän tärkeä. Pysytään vielä kuitenkin jollain tavalla pelissä mukana. Hyvin huolehdittu siitä, että Nikokin pääsee pelaamaan frisbeegolfia. Siinä meinattiin unohtaa aivan täysin Nikon olemassaolo. Saisi vähän nousta. Hyvin tyypillinen muuriosuma. Seuraavana heittovuorossa Albert Tamma. Albert laittaa vähän enemmän tehoa. Menee päälle. Hieno heitto. Tällä välillä on todella tärkeää päästä tonne päälle, koska tosta muurin juuresta ei näe koria ollenkaan. Kyllä. Niko laittaa sen. Vähän liikaa on nyt hyserkulmaa. Nyt menee kauas. Tuolta saattaa nähdä korin kuitenkin ihan hyvin. Samuel laittaa. Oi. Se on tunnetusti frisbeegolf on game of inches. Samppa ja Seppo oli 4 alle ennen viimeistä väylää. Molemmat taas nyt tuohon muurin juurelle, niin katsotaan saadaanko sieltä naulattu putteja. Lähihaastajan rättyä Niko kuitenkin on tuolla. Nikon paikasta ei oikein nyt tiedä, pystyykö sieltä kunnolla runaamaan. Jos sieltä kori näkyy, niin todennäköisesti Nikosta lähtee runaamaan. Et eihän tänne ei ole tultu kuitenkaan niinku mitään jalkapalloa pelaamaan. Lyhyt putti, mutta suht haastava. Kuka siellä pelaa? Räpä pelaa. Oi. Todella lähellä käy. Onko se Albertin vuoro? Ja. Sanoiko Albert? Albert on tuolla päällä. Albert pistää. Erinomainen pöydi tähän lopetusväylällä. Hienosti lopetettu, ottaa huomioon mitä tapahtui seiskaväylällä. Samoilta nähdään nyt vähän trickshotin kaltaista heittoa ehkä. Ja eihän turha olla TikTokin suurin trickshot-mestari. Uskomaton.
Sepolle tulee aika paha syöky tossa. Olisi kyllä voinut jäädä. Äijänä 2 tommoista kiessiä. Pelataanko uudestaan? Ja näin on saatu kierros päätökseen. Kierroksessa ei hirveän pitkään nyt tässä mennyt, mutta pojat on menossa rinkulaan ottaa kuvia seuraavaksi. Mä luulen, että mä en mene sinne. Ei. Mä voisin antaa tämän mikin suolien mennä vessaan. Käyt sä vessassa? Kiitos. Niko, all free. Munkin pitäis kyllä käydä. We have same numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, pretty much. I think we understand. Yeah. Maybe if we go like bigger, then What were the scores? Samuel 5 under, Seppo 4 under, Nico 3 and Albert 1. We're gonna have a special hole-in-one contest. Score. Order. Jos ei osu pönttöön, niin... Nyt tulikin feidi yhtäkkiä. Ui, tolle äijästä pitänyt pelata. Mitä täällä nyt tapahtuu? Tää on joku ekstra juttu. Meillä on oma haulikisa tässä. Aivan. Nyt on. Tolpan kautta. Ei! Kuka on tolpan siihen laittanut? Vähän ylemmäs kuin viime. no, yeah. Oi. Ihan perus hyvä runi. Joo. Oh my god! Siinä kyllä sattui ja tapahtui aika moista. Ensimmäinen ryhmä on saanut kierroksessa päätökseen ja tulokset on seuraavanlaiset. Samuel Hänninen, -5. Seppo Paju, -4. Niko Rättyä, -3. Ja Albert Tam, -1. Tästä on hyvä jatkaa seuraavan kortin pariin. Osana monipuolista frisbeegolfin fysiikkaharjoittelua käytän apunani fysiikin tietotaitoa. Joten jos sä haluat treenata niin kuin ammattilainen, tsekkaa verkkokurssit osoitteesta powergrip.fi. Let's go. Juha taas tässä, moi! Muistutuksena www.leadcard.fi. Sieltä voit ostaa katseluoikeuden, jolla voit katsoa vaikka koko kauden kerralla ilman mitään mainoskatkoja ja samalla tuet sekä pelaajia että tätä meidän tuotantoa ja mahdollistat seuraavan kauden tekemisen. www.leadcard.fi. Eli onne. Jääs, eli ekasta väylästä sen verran, että asfaltit on auttiin. Täh? Juu, ei oikeastaan kaikki asfaltit. Ei muuta ihmeellistä tähän väylään. Oliko se tää Holari Bounty? Te voitte laittaa joku oman taas tähän. Ketä muuten voitti ton kierroksen? No game. Väinö ja... Onks nää joku Holari-homma? Vielä ei kannata heittää, että siellä on koira nyt eessä. Nyt ei heitetä mitään, kun koira on nyt edessä. Tonnikin. Et nyt Väinö heitä, kun se on koira edessä. No niin, tervetuloa seuraamaan toisen ryhmän esikisan.
Ensimmäisenä First on the Tee. Mäkelä Väinö. From Jyväskylä United States. Jännittää yllättävän paljon. Kuulemma jännittää. Meneekö läpi? Kyllä. Kyllä. Kyllä, sieltä taistelee läpi. Mutta ei se ihmekään, että jännittää. Nämä on isoimpia kisoja, mitä varmasti nämäkin herrasmiehet on ikinä pelannut. Joo, tää on niinku major-tason kilpailu. Janne pelaa varman forehand heiton. Todella on todella hyvä. heitto. Äärettömän varma. Aivan nostolla. Sanotaan, että 50 vuoden varmuudella tommonen heitto on helppo heittää. Sitten tulee Severi aikaan Sitten taas näytetään 16 vuoden varmuudella. Aika nätisti siihen asfalttiin. Eikö se olikin Kallias? Niklas Santtila lähtee kans täällä kämmenpelillä. Vähän ottaa hipsua, mutta jaksaa. Menee jopa vähän pitkäksi. Mitenkä pitkälle olisi mennytkään, jos ei olisi osunut? Aika hyvät avaukset tähän toisen ryhmän ensimmäiseen väylään. Ensimmäinen ryhmä ei tullut yhtään auttiin heittoa niin kuin tuolla ekalla ryhmällä. Ekalla ryhmällä pojat käy testaamassa, mitä tämä asfaltti tuntuu kiekon kanssa. Joo, se on varmaan. Mitenkä se tuntuu? Paskasti. Mikko Väne, USA ja Niklas Santtila ottaa sieltä hienon birdin. Äärettömän varma. Ja Väinö tekee perässä. Katsoo, että Niklas laittaa. Severille varma. Jannella on helppo työ ottaa siitä ensimmäinen birdie-korttia. Ja kakkosryhmä aloittaa vahvasti Star Frameillä. Tää on helppo laji. Asfaltit on auttiin. Tää on helppo laji. Oho. Mihin nyt? Tonne ylös. Siniselle vai? Jees, eli tää on vähän niinku saariväylä. 70 metriä. Vähän niinku saariväylä periaatteessa. Siinä on toi autti välissä. Pieni kynnys, ei liukkaa sinne. Pojat ei tainnut hirveästi kuunnella tällä kertaa. Joo, pojat ei kuuntele ja heittää auttiin. Niin, ja sitten ne miettii, että minkä takia se ei tullut sieltä pois. Niin ettei voi Yrittävät heittää jotain liuutusta. Koko alueella se. Mä en muista miten siinä on. Ainakin tuolla takana. Siinä on pari porrasta. Portaat ei oo autti. Ei oo ovet. Portaat ei oo. Mut ei sinne niinku liuuttaa voi. Sanotaan näin. Taitaa jäädä sisälle. Ihan varmaan, mutta ilmeisesti. Yes! Jäikö? Yleisö. Ei. On sisällä. Yleisöltä tulee varmistus. Janne lähtee taas kämmään. Nyt haetaan ehkä skippiä tosta. Skipata. Kyllä, hienosti skippaa. On upea heitto. Kiipeä milliin. Severi lähtee tällä samalla PA1. Tämä saattaa kyllä jäädä auttiin. Se taisi jäädä peliin kuitenkin. Kyllä se safea huudettiin. Niklas pelaa hyvin samanlaisen heiton kuin tuohon edellisellekin väylään. Ai, nyt näytti pahalta. Nyt näytti kyllä. Mahtaako jäädä peliin tämä heitto? No sehän selviää meille aivan hetken kuluttua, mutta nyt nämä meidän pelaajat kyllä juoksee ihan hirvetä kyytiä. Joo, täytyykin varmaan vetää korvista. Tässä joutuu ihan urheilemaan itsekin, että en mä tämmöiseen ollut kyllä valmistautunut millään tavalla. Joo, onhan tossa, mikä kynnys siinä on? Ja siellä näköjään Seppo huutelee ja Samppa, että joo, kaikki taitaa olla sisällä. Mitä? No hetkinen. Severi jäänyt suoraan tuohon portaille. Nyt on. Se on pelikirja. Niklas Santtila ekana puttamassa noin 13-14 metrin birdie-puttia. Eihän tossa visaa jo oikein.
Niklas laittaa sieltä. Oi. Suoraan yläpantaan. Äärettömän hyvä juoksu. Juoksu. Runi. Joo, hetken kesti. Väinö siitä ringin reunoilta valitettavasti vähän vasempaan, heikolle puolelle niin sanotusti, eikä jää. Siinä nyt. Severi vähän sikailee täällä. Jahas, ja pelit ovat alkaneet. Hei, koitetaan olla vähän taas juoksevat. Niin. Hei. Lähettimet on täällä. Sitten tullaan kolmosväylällä. Kerropa Tomi meille tästä kolmosväylästä. No. Keltaisen kori heitetään joo ja Mando oikea reunan toi mänty tossa, mitä pitää kiertää oikealta. Ne. Autti on nää asfalttitiet. Pitäisikö vetää sustekin pois? No, se vaan kippaisi. Lokkimedia. Siinä lähetettiin Lokkimedialle terveistä ennen heittoa. Ja Lokkimedialle hyvin tyypillisen tapaan putti paikalla. Nyt Oi. mennään Severi aivan siinä niin. vähän leikkii ton Mandopun kanssa, mutta sinne nostolle. Seuraava Väinö Mäkelä. A2 lähtee. Onko pöntö? Vähän pitkäksi menee, mutta on kyllä ihan pöydipaikoilla kuitenkin. Niklas on heittänyt joka ikisen heiton samalla kiekolla. Tietenkin putit pois lukien. Onko ollut sama kiekko joka päivä? Täällä näköjään No niin, mä kilpailijat kattelinkin. tönii toisiaan. Tämä nyt ei virallisesti kuulu frisbeegolfiin, mutta mä en usko, että siellä taklauksesta on myöskään sääntöpykälää. Tästä ei ole ihan varmuutta. Tää pitää käydä tarkistaa PDGA virallisista säännöistä. Ikävästi siinä reppu kaatuu. Severi on siinä tommonen 10 metrin alamäkipotti, mutta alarautaan. Hieno putti. Loistava Äärettömän putti hieno Niklas putti. Santtilalta. Varmaan noin 10 metriä. Nostolla. Missä se Väinö on puttamassa? Puun takana. Äärettömän helppo. Miten onkin näin helppo peli keksitty? Hienosti tehty. Siinä kaikille muille pöydi, paitsi Severi. Severi käy vielä nostelee paarin. paarin, nostelee poikkeaa siitä. Sitten lähdetään tuonne noin. Siinä se skippailee. Aivan korin juureen heittää siitä Irsimäki. Oho. Odottaa tästä vauhtia. Joo, sorry. Nyt osuu keskelle, mutta jääkö sisälle? Siitä laittaa Niklas Santtia tuohon noin 9 metriin. Siinä lähtee vähän matalana.
siinä Severi teki heti saman tien sanoa, että lähti vähän matalana. Joo, tai kyllähän se sanoa siltä itse asiassa, että lähti vähän korkeana, mutta ilmeisesti turkulainen sarkasmi nyt tässä oli kyseessä. Joo, tää on semmonen yksi kryptattu tapa puhua, että siitä ei kyllä niinku harva kyllä oikeasti selvää saa. Väinöllä on tämmönen throwing mesta täällä. Laittaako sisään? Mennäänkö kahtoon? Tää on Väinölle käytännössä nostoetäisyyksiä. Tällä kertaa vähän. Tällä kertaa vähän lipsahtaa tuohon vasuriin, mutta paaripaikoilla. Edelleenkin. Siellä nyt Ricky Vaisorkin näköjään juoksee jo. Ja on näköjään jo puttaamassa. Enää on näin nopeita. Nyt lähtee putti ja se... On. Oi, ja vähän lyhkäisenä. On. Ei ollutkaan. Affirmative. Seuraavana Niklas Anttila. 9 metriä. Niklas jatkaa hyvää puttaamista. Aika varma oloinen kaveri tänään. Housutkin auki samalla kun puttasi. Eiköhän siinä niin pääs käymään. Väinö laittaa keskelle koria. Näinhän se homma toimii. Janne ottaa siitä birdin nostoputilla ja sitten kohti seuraavaa väylää. Onko se seuraava se? Sehän on se. Sehän on se kuuluisa saariväylä. Seppo Paju Sirkuitin kuuluisin väylä. Muuriväylä. Ei. Voi vetää tuohon oikealle. Viime kierroksessa nähtiin Eli Nurtsio IB. Lähteekö tämä ryhmä yrittämään? Janne pelaa. Janne laittaa. Kukkaruukun kautta. Ei taida tuosta. Mites se kukkaruukun päällä? Se on IB. Joo, tää on tää ikkunapeli. Tää on nähtiin viimekin kierroksella paljon tätä ikkunapeliä. Yritetään hakea ikkunan läpi ja toisesta ikkunasta. Feidit sitten. Väinökin seiftaa tuohon. Mä veikkaan, että Severi lähtee kyllä tätä yrittämään. Hyvin jää siihen kukkaruukuun ja pylvään väliin. Täytyy varmaan taas käydä pyytää emännältä anteeksi. Siellä on villi yleisö. Joo, villi yleisö siellä hajottaa ikkunoita. Oli vähän safetyn pitää ryhmän ratkaisu. Ei nähty yhtä alarautaa. Oikeastaan Holarin runiakaan ei nähty. Niklas jatkaa. Hyvä puttaamista. Niklas on kuulemma missannut putin viimeksi 2016. Pitääkö Niklas paikkaas? Oot kuulemma viimeksi missannut putin 2016. Tässä on ihan perussauttisääntö. Vesi auttii, tietääkseni. Sieltä tulee nyökyttelyt. Holy. Se ready. Vain. 4 metriin. Jahas. Tää ryhmä on vähän varovaisempi kuin ensimmäinen ryhmä. Liekö kattonut videota? Niin pelaakin. Tää on ihan ihmeellinen. Lähteekö Severi? Severi, please. For the crowd. Kyllä! Jääkö peliin vielä? Ei jäänyt. Uskomaton käänne. Mut siinä oli high risk, high reward. Tällä kertaa se oli on täällä yksi, ketä ajattelee myös katsojia.
Ai, alaraudan kautta. Käy kutittelemassa siellä ketjuja, mutta ei aivan jää sisään. Ui. Mä ensin lentän naamalle. Mitä? Tuleeko täällä vettä tulemaan? Ja nyt tarvitaan Nikor. Tarvittaisiin Nikon rättyön kepukkaa. Niklas Joo. pistää jälleen ineen. Pitkiä tämmöisiä. Kastikka. Aisoja. Paarit. Hyvä, paari. Severi. Töissä. Mä oon hoitanut Severille kädihommia, mutta me ollaan nyt molemmat samat kisat, niin pitää tehdä mitä pystyy. No heitti kaikki tämän lyhyeksi äsken mä katson. Se ei jää. Ei ainakaan lyhyt. Se on hyvä tonnin pitkä. Wow. Janne laittaa ainakin varmasti pelipaikoille tän. Ei jää auttiin. Jos on ihan varma, niin taisi etupihalle mennä. Joo, tai jopa ehkä sivupihalle. Niklas Santtila antaa kans hyvän powerin ja tää on aika hyvän näköinen. Oi. Se menee suoraan sinne piitsille. Roona Väinö Mäkelä. Väinökin antaa aika Ei hyvän ainakaan powerin veteen taakse. jää. Ai. Mitä tein? Plats. Jinksasin kyllä ihan ultimaattisella tavalla. Eikä täältä usko. Saat valita rannasta tai täältä tietenkin. Oliko nyt rantakallio? Nyt oli rantakallio. Nyt oli rantakallio. Ei ollutkaan. Väinö päättää ottaa riitiin. Tällä kertaa pelastaako paarin? Wow. No niin, täällä on joku laittanut Seppo Karhu juureen yhdenkin alko. Se on varmaan Niklas Santtila. Niklas on meinannut ottaa Seppo Karhulta pään irti. Me voidaan kyllä itse asiassa... Pitäisikö meidän kiertää tuonne etupihan puolelle, niin löydetään tuon Jannen kiekko. Me voidaan itse asiassa istahtaa tähän ja... Oho. Päästään oikein tästä parhailta paikoilta seuraamaan tätä putteja. Janne puttaa sieltä polvelta alaraudan päälle, mutta onneksi vielä jäi peliin kuitenkin, ettei mennyt tonne veteen. Severi sit pistää Severi ottaa sieltä birdin pois. Väinö nostaa bogin. Niklas on tullut pelaa. Niklas ottaa birdin. Jahas. Tuu tonne laiturille. Oliko se nyt toi keltainen kori? Lasse, onko penkit pelialuvat? Noniin, eli on penkitkin. Eli penkiltä saa heittää. Haluatko joku tosta penkiltä heittää? Tuskin. Sitten. Pistäpä penkiltä. Pistä for the crowd. I just remember Ion saying that you were there. Sieltä lähtee Niklas Santtilan kämmen ja hienosti siihen 5 metriin. Aikamoinen. Yleisö hullaantuu. Heitä tosta penkiltä. Heitä penkiltä. No niin. Nähdään päivän ensimmäinen penkkiheitto. No ei tää on. Ei tää on mikään. Kohta näette kun vauva on vedessä. Toivottavasti. Pientä fleksilinjaa hakee tuolta ja kato. Uskomaton heitto. Oi. Ei se turhaan penkille mennyt heittämään. Hirsimään pohkeet. Laitetaan Hirsimäen pohket tähän vitriiniin.
Vähän safety näköinen. Se on ihan siinä putilla. Väitä siitä. Väinö ei lähde tähän penkkipeliin ollenkaan mukaan. Pelleilemään. Väinö rykäsee Globea 3 tonne samoille paikoille, missä Samuel oli. Samuel oli ekalla kierroksessa, toi on vähän reilu 10. Se on vaikea. Siinä on toi 6 puu tiellä. Mikäli 6 on, mä en noita 6 nyt ihan ulkoa osaa, mutta... mutta... Varmaan vaivaiskuusi. Väinö puttaamassa. No ei aivan jäänyt samalle paikalle kuin Samuel edellisellä kierroksella. Noin, sieltä loistava 10 metrin haaraputti vaivaiskuusen juuresta. Ja äärettömän hieno putti. Äärettömän hieno putti. Hienoja putteja nähdään täällä nyt. Severi menee sinne. Severille nämä 8 metristäkin onhan nostoja. Niklokselta nyt ei ole nähty tätä puttaamista hetkeä, että... Kaikki on millissä koko ajan. Niin, laittaa liian lähelle. Kyllä. Varmaan viimeinen siirrytään väylä. Viimeiselle väylälle. Tilannepäivitys voisi olla paikalla. Mä sanon ne kohta. Eli ennen viimeistä väylää Janne Hirsimäki ja Niklas Santtila 7, Severi Saviniemi 5 ja Väinö Mäkelä 3. Semi-vikalle. Siis tohon koriin vissiin. Kyllä. Ettei tuu mitään kompaa. Joo. 48 metriä. Eikö se ole Nikki sun? 48 metriä eteenpäin ja 30 metriä ylöspäin. Ehkä vähän liioiteltu. Vähän taidettiin liioiteltu. Oi, Niklas Santtila vähän lipsahtaa, mutta se menee tonne. Tuttuun paikkaan. Toi on ihan putilla kyllä. Luultavasti näkee vielä korinkin, vaikka se on Niklas Santtilan pituinen. Nyt lähdettiin hakemaan, mutta onko vähän liian matala? Se on vähän matala. Se menee tohon tricky-mestaan. Tuosta nähtiin pari trickshotit viime kiesillä. Korinta. Janne Hirsimäki vähän lipsahtaa sielläkin. Tässä voi melkein birdin unohtaa, vai voiko? Väinö Mäkelä laittaa. Nytkö se tapahtuu? Oi. Aika hyvän heiton laittaa ehdottomasti ryhmä paras heitto tähän väylään. Sanotaan, että oli kyllä molempien ryhmien paras heitto. Joo. Päivän paras heitto, voidaan puhua siitä. No siitä en menisi ihan takuuseen. Taitaa Janne aloittaa. Tää oli hyvä paikka viimeksikin. Se Janne on tuolla ihan pohjalla. Anna suspekti hei. Alrighty. Approach kit please. Mä nyt en tuu sinne, mä joudun heittää. Joo, katsotaan saadaanko tästä, rankku tulee nyt sit. Oi. Päivän eka missi. Ehkä... Eikö ehtinyt spiikkaa tätä millään tavalla, mutta sinnehän se meni. Se on nopea kaveri pelaamaan, mutta aika hyvä putti. Just oli vielä hekumaamassa edellistä. Kävikö nyt niin, että Niklas Santtila missaa ekan putin 2 viikkoon? No parempi missä on nyt, niin ei tarvitse huomesta missä. Samaan aikaan. Niklas siivoili sit varmasti paarin pois. Samoin tekee
Janne. Se on kierros taputeltu. Mitenkä päättyikin taas tasa? Silloin ei kyllä valitse paljon mitään. Se on itse asiassa Miten ratkaistaan voitto? paini. Paini! Osas koreet siinä? Tu. Täällä on Janne Hirsimäki ja Niklas Santtila pelasi tasa 7. Severi Saviniemi 6, Samuel Hänninen 5, Seppo Pajo ja Väinömäkelä 4, Niko Rättyä 3 ja Albert Tam 1. Albertilla kyllä muuten aika hyvä kiässi, mutta 1-8 valitettavasti. Ikävä 8. Siinä ottaa huomioon, että se on kuitenkin... Siinä kuitenkin lasketaan, niin se on 6 birdietä ja silti -1. Niin. Se kertoo, että Ei yhtään paaria. Yksi väylä oli siinä hyvin hankala. Miten me ratkataan voitto? Eli pelataan Sudari 1 sijasta. Kumpi aloittaa? Sitä mä en tiedä. Arvotaanko vai mennäänkö? Kumpi puoli saa päättää, kumpi aloittaa? Kans. Mä en vaikka. Minä eka. Joo. Okei. Hirsimäen Janne pääsee aloittamaan Sudden Death. Onko tämä se holari, mistä puhuttiin? Oi! No jollei holaria, niin kuitenkin aika lähellä koria jäi. On. On ihan pöydi paikalla. 10 grammaa ja kiekasta siihen. Nytkö se tapahtuu? Niklas Santtilalta Hyvin samoille paikoille aika päästiin siinä samanlainen puttaan. avaus kuin ekallakin. Onko tässä nyt niin sanottu puttikisa? Tässä on nyt pakko huomauttaa, että tässähän on nyt hallitsevat avoimen ja masterit ne Suomen mestarit. Kyllähän tässä Oliko nyt tää periaatteessa yllätys, ketkä tähän ratkaistaan, että kuka se oikea Suomen mestari sitten loppupelissä on. Niin, hallitsevat joukkueen maailmanmestarit. Niin pelimuoto sopii meille ihan hyvin. Merittejä löytyy näiltä herroilta. Kyllä, sekin vielä löytyy. Tässä on nyt... Mitenkä ei ole alaselkä vaivaa, kun noin paljon mitaleita kaulassa kuitenkin molemmilla? On. Ei ehkä siitä johtuen. Niklas pistää varmaan putin sisään. Niklas Santti on kyllä hyvin varman näköistä pelaamista tänään. Hyvät putit laittaa siihen kilpailijat ja nyt tullaan tähän toiseen väylälle. Oho, nyt lähti suora houli. Hakee näköjään suoraan koriin. Ai perhana kun Vähän meni pitkä on. Tuohon saattaa jäädä pitkä puttikin jopa Saattaa vielä. jäädä. No. Lähti jo. Oho, taas tonne. Oho. Nyt saattaa jäädä autti. Se on kyllä autti. Nähdäänkö ratkaisu toisella Sudden väylällä? Onks hazardi vai autti? Autti. Mikä oli auttisääntö? Ihan normi. Normi. Normally. Niin se osui tuohon oksaan, niin se meni sit sivusta siihen sisään. Pönttö. Nyt varmaan yleisö voi kertoa, että mistä kohtaa tää meni. Ei paljon jäänyt. Mistäköhän Se osui kohtiin tohon oksaan. Portaan vierestä autti. Okei. Häh? Niinku portaan kulmasta. Niin kävi tuolla IB. Oi. Yllättävä käänne. Jaa. Sieltä Väinö huutelee. Sieltä lähtee Jannen putti ja valitettavasti ottaa hipsun oksasta. Ei jaksa ihan korille asti. Niin siitä kulmasta vähän niinku molemmista metriä. Niklaksella oli tässä autissa avaus ja siitä Varma siivaa putti. silti Taidetaan varmasti. jatkaa seuraavalle väylälle. Läsönosto.
varman näköisesti. Ja tolppaan osuu tämä heitto. Oi. Siitä ei oikein paremmaksi voi laittaakaan. Mut yhtä hyvä riittää. Pönttö sisään. Niklas sinne sanoo, että yhtä hyvä riittää. Saadaanko semmoinen aikaiseksi? Nikkenostolle. No niin. Menee pitkään. Molemmat missäs pari tässä on. Varmahkoa. Täytyy kyllä sanoa, että noin menee ihan keskelle joka ikinen nostoputti. Olisiko jopa Suomen paras nostoputti ja sitten kuitenkin. Jotenkin se titteli kuitenkin Nikolta. Tämän päivän näytteen perusteella kyllä vahvasti näyttää siltä. 4. sudariväylä. Varmanoloisesti laittaa nyt. Joo. Aivan täydellisen kämmenheiton painaa Janne Hirsimäki sinne. Eihän tässä ole mitään järkeä. Meitsi lähtee. Tää ei lopu ikinä. Kiitos hei. Nähdään illalla. No meikä jää nyt yksinään tässä selostamaan, mutta Menikö se oikein? Joo. Tuu mun kaveriksi. No niin, meillä vaihtui nyt tässä vähän. Joo, eli Tomilla tuli työtunnit täyteen. Eli Big Sexistä tää Big lähti. Mä en oo yhtä big, mutta mä voin sitten olla joku sillä medium. Vaikka Igi-seksi. Me ollaan medium seksi. Medium seksi. Kyllä. Tänään voidaan jatkaa näitä sudden deathejä sitten aika myöhään asti, että. Mutta onhan tässä aikaa. On tässä valosaa vielä. Vielä tunti. Niklas pisti vähän lähemmäs. Bullseye. Mutta ei toi Jannellakaan hirveän kaukana kuitenkaan ole. 5,5 metriä. Mä en koolannut, en jinksannut sitä. Näitä on ennenkin laitettu. Niin. Isoissa paikoissa. Nyt nikkenosto. Noin. Sitten, eikö se sitten tässä puttiväylä? Sitten mennään siihen, mistä meinattiin äsken aloittaa. Noniin. Menemme sinne. Kaapo on ihan hapoilla tää. Pehmeät Janne kädet. pistää. Pehmeät kädet. On. Laittaa saarekkeeseen. Ja perusvarma. Nikke käyttää talon kulmaa ja pistää siihen. Aika pelottaa. Nikke nostaa. Aikataulut ei veny. Niin. Excelinörtit ei ollut osannut ottaa tätä huomioon aikataulua tehdessä. Vaikka olisi diplomi-insinööri tutkinta. Laita vähän lähemmäksi mikki. Nikkenosto. Birdie. Jahas, jatketaanpa sitten. Jannella 2,5 metriä. Saa metrin. 1,5 metriä. Sisään. Seuraava väylä numero. Pohkeen päässä korista. Väylä numero 6. Kiperä 24,5 metrinen alamäkiväylä. Ja Kaapo juoksee. Kaapolla on tänään juoksuaskelia about noin 25 000 kappaletta. Annetaan kunnia sinne, minne kunnia kuuluu. Yritätkö sisään? En mä yritä. Kato. Oi! Lähti nostaa. Nyt Janne korin tolpasta veteen alttiin. Tätä ei varmasti Jannekaan lasta Mä yritin seistä, se oli ihan virhe. Ei. Joo, ehkä pelata pidempään enää. No niin. Oi! Ja se oli sitten siinä. Nikke naulaa. Hienosti tehty. Tuoda noin, se on Kimi. Korin alle. Ja Niklas Anttila on voittanut. Joo.
Niin, siinä pääsi käymään sitten tiukkakin tiukemman Sudden Death-kilpailun jälkeen. Voittajaksi paljastuu Niklas Anttila. Niklas, tuuppa tänne. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Nyt käytiin hakemassa esikilpailun voitto. Miltä nyt tuntuu? Tuttuun tyyli sudarien kautta. Eikä tässä. Joo, mulla on tää, mutta tääkin. Mä huomasin sen just. Tuttuun tyyli sudareiden kautta. Joo. Huomenna sulla on ensimmäinen valintavuoro huomiselle parille. Ootko katsellut jo listoja, että ketä sieltä lähettäisiin valitteen? En oo kattonut ollenkaan, että se nähdään kohta. Se nähdään kohta sitten. Se nähdään kohta. Ei mitään. Hei, kiitoksia paljon. Onneksi olkoon. Kiitos. Kiitos teille. Kiitos. Hyvä kilpailu oli. Oli. Lähti molemmat runaan. Jos heti näin alusta tarjotaan tällaista jännitysnäytelmää, kuinkahan thrilleri itse pääkisasta tulee? Seuraavaksi käydään illallispöytään, jonka jälkeen pelaajat pääsevätkin tekemään jaot itse pääkisaan. Tässäkö nyt jaetaan sitten kaikki syvät salaisuudet? Joo. One of the longest throwers on the planet. Severi Saviniemi. Ranking boys from... Miten tasuri ratkaistaan huomenna, jos tulee tasuri? Jatkuu. Jätetään suoraan vaan. Jatkuu. Eikö se jatkuvaa suoraan niin kauan kuin tulee? Eikö se aika selkeä? On itse asiassa nyt tulee vannosti ääni. Kaikki reet tasan. Joka Eikö reet. tää on yksi oikea puoli, että näin päin? Joo. Siis tolle pitää laittaa voi aina. Ei pidä. Ei tolle laittaa voi. Reikäpuolelle. No ei tosiaankaan. Pohja on tasainen, niin se ei kato katkeeksi voitella. Ei, mutta tiedätkö, jos tuolla laittaa, se menee hemmetisti voiton noihin reikiin. No omaisesti. Ei se noin toimi. Ei todellakaan. Siirrytäänkö vessapaperikeskustelua, että kumpaa pitää olla? Sillä ei mitään merkitystä. Sillä ei mitään merkitystä. Mä ymmärrän, että tossa on niinku aika iso merkitys. Tuo on olla iso merkitys. Samppa, saadaanko lisää ruokaa vai? Ei sitä kyllä, toisen kerran. Niin, sitä on vähän niin kuin jos mietin. Iso mies. Laita nyt taskuun. Ei mitään helppoa. Albert was faking today, so he's still strong. I know that. Just playing around. Yeah. Throwing some frisbees. Not too serious. -1 and 8 on that hole. I don't buy that. That was the only thing. What happened there on that hole? It's actually OB. 3 times. 3 times OB. Tee shot OB, then I saw you throw from the shore. I got my third shot from the shore in. Inbound. Oh, inbound. I thought. Se on tempparikupla. Joo. Deep cut kupla. Painaa ihan sairaasti skorre koko ajan. Tomekin kyllä sanoi, että täällä piti olla joku houkutusten saari, mutta en tiedä. Houkutus. Mihin Tomekin muuta mennyt? Ai niinku Väinöllä on tarjolla lattarisopimus tossa pöydällä. Joo. Houkutuksia löytyy. Nikkei houkutellaan Prodigille. Joo. Otas tosta saat 500 jos vaihtaa. On koko tää homma juju. Käännetään kaikki. Niin, kaikki käännetään. Aina huono. Oletko soittanut vielä? En. Mä vaan opettelin Pirates Caribbean jossain kohtaa. Osaanko mä enää? Pirates of the Caribbean. En mä enää muista miten se menee. Ootas, mistä vitusta lähtee? En mä edes muista miten se menee. Meni. Niin, mutta en mä muista yhtään miten se menee. Joo.
oikein meni. Noniin. Ois mulle enempää. Annas mä auki. Pikku leglockki siitä. Olisikin seuraava. Leglock. Joo. Leglock. Me tehdään se P1 sillä läsöstämpillä. Läsönosto P1. Läsönosto menee aina. En oo missään yhtään läsönostoa ikinä. Eikä Väinökään. Juu ei. Se on moro. Kato. Moi. Moi. No niin. Joo, eikä tässä mä sain päättää ekana niin kuin varmaan tiesitte, eli mä oon päättänyt valita Nikon mua vastaan ekalla kierroksella. Päästään Ukon kanssa pelaamaan. Mukavat pelit tulossa. Ei kai siinä. Oh my. Meitsi oli muuten seuraava. Noniin, me mietittiin tätä kädinkaa pitkään. Tää on taktinen päätös. Mä valitsen mun hyvän ystävän Seppo Pajon. Yes. Oh my. Hienoa. Noniin. Seppi. Kyllä, kiitos. No niin, meikä on sit seuraava ja no meikä ottaa helpoimman eli Väinö. Mitäs sitten tapahtuu? Sitten varmaan... Ei mulle. I got the honors to choose Albert. Nice to play with you. No niin, katsokaapa näitä pareja. Huhhuh. Maailmanluokan kamppailua luvassa. Ja reikäpeliä pelattaessa saadaan vieläkin jännittävämpiä tilanteita aikaiseksi. Seuraavassa jaksossa luvassa Janne Hirsimäki vastaan Seppo Paju sekä Niklas Anttila vastaan Niko Rättyä. Tervetuloa mukaan seuraamaan Kärkikorttia.